Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat, liityin äsken Suomen maanpuolustuskoulutusyhdistykseen. Ja syynä on se, että tämä yhdistys on joutunut tulilinjalle mukaan, että sotilaskoulutusta annetaan alaikäisille. Tässä minun kannanottoni tähän asiaan. Olkoon uutinen mikä hyvänsä. Tässä on henkilökorttini, johon äsken liityin. Erään majuuri. M.P. suosituksesta. Hän on ilmavoimien palveluksessa ollut. Ja tämä, mitä yleensä tulee, minulla on sellaisia taitoja, joita tämä yhdistys tarvitsee, kuten varmaan ymmärrätte. Tämä tapainen koulutustoiminta ei ole mitenkään erityislaatuista sillä tavalla, että tätä tapahtuu monissa, melkein kaikissa maissa. Tällaista koulutustoimintaa. Jos Sveitsissä mennään vieläkin pitkälle, että siellä on niin sanottu kodinturvajoukot, joiden aseet ovat kotona. Mutta tämmöinen vouhoitus, mitä nyt tuolla mediassa pyöritellään, niin tässä on mun protesti. Minä liityin tähän yhdistykseen äsken ja tämä yhdistys on varmasti tyytyväinen, että saa minut mukaan riveihinsä. Olen aina puolustanut maanpuolustustyötä. Olen sotaveteraanin poika. Ja tämä on hyvin luonnollista. Ei siinä mitään merkillistä. Jokaisella maalla on oikeus puolustaa itseään. Mutta näyttää olevan niin, että tietyissä maissa ja kulttuureissa lähdetään lipettiin, jos jossain on vihollinen. Mitähän olisi talvisodassa tapahtunut, jos kaikki olisivat juoksineet yli Tornionjoen? Mikä komento täällä olisi ollut? Täällä olisi neuvostokomento, jolloin suomalaisille siirretty oli vähintään 1 000 000 ihmistä olisi viety Siberiaan kuolemaan leireille. Siellähän oli sellainen holokausti, että tapettiin ihmiset kylmyyteen. Juna lykättiin sivuraiteille kovassa pakkasessa, sen jälkeen ovet avattiin ja sudet tekivät sitten sen lopun viimeistelytyön. Tällainen oli idän holokausti. Mutta valitettavasti, ikävä kyllä, Neuvostoliiton hirmutöistä on niin kovin harvoin elokuvia, eikä ole ympärillä maailmaa muistomerkkejä Neuvostoliiton tekemistä hirmutöistä, johon tämä sosialistinen järjestelmä, jonka se sosialistinen järjestelmä aiheuttaa, teki. Yhteensä koko maailman mittakaavassa 100 000 000 kuollutta. Missä viipyvät elokuvat? Ei Hollywood ole kiinnostunut tästä asiasta yhtään. Eikä Suomen Yle-radio ole kiinnostunut lainkaan niin sanotusta kommunistisista rikoksista. Siis kommunismi jo sinänsä on rikos ihmisyyttä vastaan. Kaikissa maissa, missä on kommunismi, niin niissä on ollut myös kuolemantuomio ja vastustajat on hirtetty tai ammuttu.
tai miten muulla konstilla saatettu pois pelliltä. Jos Suomi olisi ollut sellainen, joka olisi jos karkuun vuonna 1939 Tornionjoen yli, niin täällä olisi tullut neuvostokomento ja ne kohtalo olisi ollut sama kuin Virolla, Latvialla ja Liettualla. Ja se olisi tietänyt satojen tuhansien suomalaisten kuolemaa, siviilienkin kuolemaa. Tämä on totuus, mutta valitettavasti tässä maassa on sellainen sensuuri, että näistä asioista ei saa enää puhua missään. Ei lehdissä, ei missään. Radio on täysin ja televisio valjastettu tämän tietyn totuuden torveksi, jossa syleillään maailmaa, mutta oman maan puolustusasiat on heti fasismia, jos joku sana viittaakin siihen sanaan puolustus, niin se tulkitaan heti hakaristin kannattajaksi. Mutta tässä on mun kannanotto tähän asiaan. Minä liityin äsken siihen 15 minuuttia sitten. Kiitos katselijoille. Ja sinä, joka vielä olet isämaallinen, etkä muiden vietävissä, liity myös sinäkin tähän järjestöön. Kiitos.